Tervetuloa kaikille. Ja tässä nyt näkyykö kaikille esitys tuommoinen Industrial Cup of Tea ja Permaculture Cup of Tea. Mä laitoin tuon tuohon alkuun niin mietittäväksi, että asioita voi tehdä niin monella tavalla ja jotkin pienetkin asiat elämässä, niin niihin saattaa kuulua ihan hillitön määrä logistiikkaa ja energiaa ja hiiltä, kun taas joitakin pieniä asioita, mitkä monesti on sieltä takapihalta haettu siankärsämön kukka tai teeksit tai pentikin posiolla tehty teekuppi, niin ne kaikki tämmöiset asiat, kun kasataan yhteen, niin niistä tulee aika paljon. Niin tässä voi aina miettiä sillä, että kun mä valitsen sen lähellä tuotentun tai takapihalta tuodun asian, niin se on aina vähän lähempänä semmoista kestävää arkea ja kestävää elämää. Eli tosiaan meillä on nyt permakulttuuriperjantai, tämmöinen webinaarisarja kokeilussa, ja tämä on ensimmäinen osa, jossa kerrotaan vähän permakulttuurin etiikasta ja periaatteista ja siitä, että mikä tämä suunnittelumenetelmä oikein on. Meillä on takana Peräpohjalla Liideri ja ELY sekä ollaan Euroopan unionin osarahoittama. Ja me ollaan sitten tällainen tuttavallisesti ILIMA-hanke. Ja tosiaan koko Lappi on meidän alue ja tarjotaan työpajoja. Meidät löytää ILIMA-hanke nimellä kaikista somekanavista. Ja tervetuloa seuraamaan. Näitä tulee sitten lisää. Kerran kuukaudessa on tarkoitus sukeltaa permakulttuurin maailmaan. Ja nyt tosiaan kannattaa laittaa se puhujanäkymä päälle, sen saa sieltä lisää ja näkymä ja puhujanäkymä. Yes, eli mä oon Noora Peltola ja 10 vuotta sitten olen käynyt permakulttuurisuunnittelijaksi Pohjois-Teneriffalla ikuisen kevään maassa. Ja 10 vuotta on kerännyt puuhata näiden asioiden kanssa yhteisöviljelmällä ja omassa elämässä myös toteuttanut näitä periaatteita. Ja suosittelen ottamaan kynää ja paperia nytten tähän mukaan ja sitten mä lähden avaamaan permakulttuuria ja siinä on semmoinen pieni työpajamuotoinen, mitä voitte pietellä siinä mielessä sitten samalla kun mennään permakulttuurin periaatteet läpi. Tarkoitus on tässä viipyä semmoinen tunteroinen ja ei muuta kuin lähdetään. Eli tässä kuvassa on permakulttuurin perusajatus. Huolehditaan maaperästä ja huolehditaan ihmisistä ja jaetaan reilusti ravinteet siinä välissä. Ja huolenpito maasta tarkoittaa huolenpito maapallosta ja humuskerroksesta, maasta, metsästä, luonnosta, vedestä, ilmasta. Eli tämä on semmoinen läpileikkaava etiikka, mikä kannattelee kaikkea. Eli ravinteet kiertää maaperän ja ihmisen ja ravintoketjujen välillä. Ja kaikki ravinto ei ole vain ihmiselle, vaan siinä kun huolehditaan maaperästä, niin monesti se tarkoittaa myös mikrobeita ja muita eliöitä siinä välissä. Huolenpito ihmisistä tarkoittaa sitä, että pidetään huolta ennen kaikkea ensin itsestä. Kaikki hyvinvointi lähtee omasta terveydestä ja hyvinvoinnista. Ja se säteilee myös läheisiin. Kun sä voit hyvin, niin pystyt pitämään huolta myös läheisistä ja yhteisöistä. Ja silloin kun yhteisöt voi hyvin, niin monesti toinen yhteisö pystyy kannattelemaan toista yhteisöä ja silloin tulee globaali ilmiö mukaan. Mistä permakulttuuri sitten tulee? Se tulee sanasta permanent agriculture, eli permakulttuuri, ja tämä voisi suomennettuna sanoa, että se on planetaarisesti kestävän elämäntavan suunnittelumenetelmä. Ja tämän metodin isät on David Holmgreen ja Bill Mollison, ja he ovat keränneet tämmöisiä tekniikoita ja tietoja alkuperäiskansoilta, muun muassa Australiassa ja Tasmaniassa. Ja tämä on mielenkiintoinen sinänsä, että kun katsotaan vaikka Maija-temppeleiden ympärillä olleita metsiä, niin on huomattu, että ne on aika taitavasti ihmisen suunnittelemia. Eli tätä voisi sanoa, että tämä on tämmöinen luonnon kannalta, luonnon ja ihmisen yhteistyön kannalta hyvin vanhakin tapa tuottaa ruokaa ja
hyvinvointia yhteisölle. Holistinen suunnittelumenetelmä paikallisesti sovellettavaksi kestävän elämäntavan inspiroimiseksi ja luomiseksi. Eli se, mikä on hyvä toisaalla, on huono toisaalla. Tuli todettua tämä muun muassa, kun olin tropiikissa ja sitten siinä aloin tekemään kasvipenkkiä, niin sielläpä ei tehtykään kohopenkkiä, vaan piti kaivaa se penkki vähän alemmas, että vesi varmasti siellä pysyy, jos sitä tulee taivaalta. Niin ne on aina paikallisia ja siksi nämä periaatteet on hyvä tietää, koska niitä sovelletaan aina siellä, missä sä oot. Ja strategia pohjautuu ekosysteemin havainnointiin ja luontopohjaisiin ratkaisuihin. Ja nyt puhutaan paljon luontopohjaisista ratkaisuista ilmastonmuutoksen potentiaalisina ehkäisijöinä ja parantajina. Ja permakulttuurista lähteekin paljon tämmöisiä hienoja metodeja, kuten puustoinen viljely ja agrometsätalous esimerkiksi. Hyödynnetään luonnon esimerkkejä, kuten elementtien kiertoja ja ravintoketjuja. Ja tämä on siis tehokas suunnittelumetodi, jonka avulla voidaan täyttää paikalliset tarpeemme: vesi, ruoka, suoja ja estetiikka. Ja nämä pyritään täyttämään aina paikallisia elementtejä hyödyntäen. Sadeveden valuma, meillä pohjavesi on tosi hienosti, käytetään harmaavedet hyväksi, varjo, auringonpaiste, tuuli ja tietenkin kasvillisuus. Eli uusiutuvia elementtejä käyttäen. Arvioimalla kaikki paikalliset resurssit, sijoittamalla ja suunnittelemalla uusia elementtejä siten, että ne rakentuvat jo olemassa oleville resursseille ja auttavat siirtämään, estämään tai muuntamaan paikan haasteet uusiksi resursseiksi. Integroitu suunnittelu säästää resursseja, energiaa, vettä ja rahaa, samalla kun suunnitelma kohentaa paikallisia toimintoja ja arjen kestävyyttä. Eli uudestaan sanon sen, että permakulttuuri tosiaan tarkoittaa suomeksi käytännössä kestävän arjen kulttuuria. Ja kestävän kulttuurin työkalu on nimenomaan siihen, että sä voit vaikuttaa positiivisesti ilmastoon ja oman ympäristön siellä, missä sinä olet. Eli tosi vahvasti ajatuksena on se, että toimi paikallisesti ja vaikutat silloin globaalisti. Tässä on ihana kuva yhteisöpuutarhalta. Tässä pikkupoika Noa mietiskelee, että mitäs kaikkea täällä onkaan, ja on tainnut ottaa vähän maistiaisia sieltä Illiyrttimaalta. Ja mä haluaisin nyt sitoa tämän asian, että tämä ei ole mikään kulttimainen tai mitenkään outo käsite, vaan että permakulttuuria myös hyödynnetään monella tasoilla ja sen periaatteita. Ja nyt jos me mietitään, että mitä me ollaan täällä tekemässä, niin tässä on YK:n kestävän kehityksen Agenda 23, eli yhdistyneiden kansakuntien yhdessä sopimat 17 tavoitetta ilmastonmuutoksen ehkäisemiseksi ja kestävän kehityksen täyttöönpanoon. Ja tässä on sitten Suomen lähtötaso. Ja se, mitkä meillä on punaisella, eli huonolla jamalla, on ollut nuo ilmastoteot ja sitten kestävä ja ihmisarvoinen työ ja talouskasvu. Ja mitä me nyt ilmassa ollaan sitten sanottamassa tässä on nimenomaan näitä ilmastotekoja ja että permakulttuuri ajattelutavalla sä voit olla osana tätä koko tavoitetta. Ja sitten jos mennään Euroopan tasolle, niin kuka tahansa voi saada Kopernikukselta hienoa datatietoa maanpeitteisyydestä, lämpötiloista, merien tilasta, kaupungeista, erilaisista tämmöisistä kriisikohdista. Ja tämä on mulle ainakin ollut semmoinen, että käyn aina välissä tuolla Kopernikuksen maaseurantapalveluissa seikkailemassa. Ja tosiaan sieltä löytyy sitten Climate Service
myös, missä on niin kuin ilmastokoonteja jokaiselle kuukaudelle. Ja nämä tosiaan perustuu satelliiteista saatavaan havainnointidataan ja on kaikille maksuttomia. Sitten kun mennään alueelliselle tasolle, niin meillä ELY-keskuksien kautta menee melkein 80% meidän päästöistä. Ja ELYllä on nyt julkaistu tämmöinen ilmastoikkuna, ja sieltä pystyy näkemään niin kuin ELYn tavoitteita. Sieltä löytyy muun muassa luonnonsuojelu ja ilmastokestävät metsät, ja on paljon tämmöiseen ympäristön monimuotoisuutta tukeviin toimiin satsattu. Ja sitten kun mennään henkilökohtaiselle tasolle, niin on tämmöinen kuin Donitsi-talouden Donitsi, joka kuvaa 2 päällekkäistä rengasta. Ja siellä alempi on niin kuin sosiaalinen perusta, joka kuvaa elämän välttämättömyyksiä. Siellä löytyy vesi, ruokaterveys, koulutus, kaikki tasa-arvo, yhteiskunnallinen asema, omat verkostot, liikkuminen, energia. Ja sitten taas tuo toinen rengas kuvaa ekologista kattoa ja sitä niin kuin elämää kannattelevia luonnonrajoja. Ja sitten taas näiden 2 renkaan väliin jää tämmöinen ekologisesti turvallinen ja sosiaalinen ja oikeudenmukainen tila, jossa ihmiskunnan on hyvä kukoistaa. Ja nämä asiat voi sitten olla niin kuin tosi monimuotoisiakin, se, että mikä niin kuin sosiaalinen perusta kenellekin on turvallinen ja hyvä. Eli mä pyydänkin teitä ottamaan paperia ja kynän ja tehdään semmoinen oman elämän kehä ja käydään läpi sitten permakulttuurin periaatteita. Mä toivon, että te saatte niistä inspiraatiota. Ja jos teillä on paperia ja kynää siinä mukana, niin te voisitte tehdä tämmöisen 2. Kääntäkää näin päin se paperi. Mä oon sen oppinut kyllä silloin permakulttuurikurssilla, että kun meillä on 2 silmää näin, niin jos lapselle annetaan paperi, niin se aina kääntää sen vaakaan, että jotenkin aivot pystyy sen kaiken niin kuin paremmin ottamaan sisään, kun asiat on vaakatasossa vertikaalisti. Niin piirtäkää tosiaan eka tommonen iso ympyrä ja sitten pienempi ympyrä. Ja siellä on nyt tämmöiset perusjutut, mitä me kaikki tarvitaan. Ja se koostuu unesta, ruuasta, vedestä ja hygieniasta. Kuka tahansa, joka on joskus ollut kommentti, Noora, tuli chatin kautta. Anna minuuttihan aikaa hakea kynä ja paperi. Joo, mä annan nyt. Nyt mä annan seuraavaksi 3 minuuttia aikaa kaikille. Yes. Saa käydä vessassa, saa soittaa äidille, että tuu säkin katsomaan nyt tätä permakulttuuriesitystä. Niin tässä kun on nyt tämä uni, hygienia, vesi ja ruoka, niin tälle kehälle lähtekää laittamaan sitten, millä sä liikut, onko se auto, sähköauto, uni, onko teillä onko sulla monta asuntoa tai onko vaikka asuntoauto, jossa välissä nukut tai teltta, hygienia, onko mökillä saunaa, vesi, onko siellä lähellä kaivoa, tiedätkö jonkun, jolla olisi kaivo. Siihen voi myös lisätä niitä oman verkoston paikkoja. Eli ajattele näitä mahdollisimman monimuotoisesti. Missä sä voit turvallisesti nukkua, missä paikoissa sä voit peseytyä, käydä vessassa, onko sulla kompostitoiletti jossakin, vettä, onko lähellä kaivoja, lähteitä, ruoka, onko supermarketteja, onko jotakin lähiruokatuottajia, onko mahdollisesti mummola marjapensaita. Näitä voi sitten, nyt ei tarvitse laittaa kaikkea, mutta mä heittelen nyt näitä ideoita ihan vaan ilmoille, kun me lähdetään käymään permakulttuurin periaatteita läpi.
niin sitten sä voit laittaa sinne niitä asioita. Ja toi ulompi rengas nyt olisi sillä, että silloin kun sulla tulee pikkasen semmoinen olo, että voi olla, että tämä asia olisi vähän sen kestävän elämän sanotaan ulkolinjalla. Niin sitä voi vähän hivuttaa sitten tuonne kauemmaksi, että jos mitä lähempää sä saat ne asiat, niin laita sen mahdollisimman lähelle keskikehää. Ja tietenkin puutarhanhan voisi laittaa tuohon kaiken keskelle, koska puutarhassa voisi rakentaa talon ja luonto periaatteessa voi tarjota meille kaikki nämä jutut, mutta keskitytään kuitenkin nyt hetken aikaa siihen, että mikä se todellisuus on. Ja tämä on nyt se hetki sitten miettiä omaa elämäänsä. Palataan 20 yli tähän näin. Mä laitan nytten kans kameran pois, niin saan keskittyä sitten tuohon selostamiseen ja tekin näette kuvat paremmin ehkä, kun mun naama ei ole viemässä sitä ruutunäkymää. No niin. Toivottavasti siellä on kaikilla donitsi tulilla. Ja tällä harjoituksella mä kutkuttelen ja toivon, että saatte inspiraatiota ajatella teidän elämänkehää elämän verkkona ja verkostona. Ja nimenomaan suhteessa myös siihen luontoon ja luonnon verkostoon sun ympärillä, biodiversiteettiin. Niin talvella, kesällä, keväällä kuin syksylläkin. Ja sä voit
tässä kun käydään näitä permakulttuurin periaatteita läpi, niin miettiä, että minkälaisia toimintoja sulla on eri vuoden aikoina myös. Ja sä voit sinne vaikka tehdä ylimääräisen kehän missä eri vuoden ajat, jos haluat. Ja sä voit sinne lisätä myös nimiä ja verkostoja, yhdistyksiä, joista sä saat niinku semmoisia sun elämää tukevia juttuja. Joillekin esimerkiksi ei ole niin tärkeää vaikka politiikka ja sen seuraaminen, vaan vaikka partiotoiminta tai mitkä niinku toiminnat ja asiat, mille sä annat aikaa elämässäsi, niin niitä voi myös heijastella sitten. Tässä on joitakin kuvia, jotka mua koskettaa ja inspiroi. Ja sitten lähdetään. Eli me ollaan nyt tässä ajatuksessa, että tarkkaile ja vuorovaikuta. Se on aina ensimmäinen juttu, mitä tahansa lähdetään suunnittelemaan, niin eka on hyvä katsoa, että missä ollaan ja kenelle suunnitellaan ja mitä on jo olemassa. Eli ne paikalliset resurssit, niin niitä ei kannata käyttää energiaa jonkun muuttamiseen, jos ei se niin toimikaan. Eli hyvä suunnittelu riippuu ihmisen ja luonnon semmoista vapaasta ja harmonisesta suhteesta, jossa on läsnä semmoista huolellista havainnointia ja semmoinen tietoista vuorovaikutusta, ja se olisi hyvä olla lähtökohta mille tahansa suunnittelulle. Hyvää suunnitelmaa ei voi luoda eristyksissä, vaan jatkuvassa ja vastaisvuoroisessa vuorovaikutuksessa sen suunniteltavan kohteen kanssa. Tässä esimerkiksi puutarhassa sanotaan, että katso vuosi sitä sun puutarhaa ennen kuin lähdet tekemään sinne mitään. Havainnoi, missä on valoa, missä varjoa, mihin vesi kerääntyy. Onko johonkin, mihin sä voisit kerätä sitä vettä ja ohjata sitä vettä? Missä paikassa viihtyy mitäkin kasveja? Kun taas ajatellaan vaikka kotia ja sisustusta, mä sanoisin, että mun kodit, niissä missä on asunut, ne on oikeastaan toimivia vasta vuoden jälkeen. Sitä ennen tavarat vaihtaa paikkaa ja johonkin nurkkaan kerääntyy jotakin ja sitten alkaa ymmärtämään, että näille asioille ei ole muuten paikkaa. niin, se ottaa aikansa, mutta se on sen arvosta. Ja nyt sä voit sitä donitsia katsoessa miettiä ja laittaa niitä asioita tosiaan, mihin sä käytät aikaa ja missä paikoissa miettiä. Niitä ei tarvitse välttämättä kirjata sinne, mutta missä paikoissa sä vietät paljon aikaa. Onko se vaikka kirjasto tai kun käytät koiraa lenkillä. Siitäkin kertoo aika monta tuntia viikossa, jos on koirallinen ihminen. Ja vähän niin kuin sitä omia rutiineja mietiskellä. Ja tässä tämän periaatteen keskipiste on todistettujen ratkaisuiden käyttöön, että huolellisella suunnitellulla saa pitkäaikaisempia ratkaisuja ja ei tarvitse käyttää niin paljon energiaa. Sen sijaan, että monistaisi suoraan jostain muusta paikasta toimivan jutun, niin sitä pitää miettiä hetki, että tuleeko se varmasti toimimaan siellä uudessa paikassa. Sitten toinen permakulttuurien ajattelua ja suunnittelumenetelmää ohjaava periaate on, että kerää ja varastoi energiaa. Eli
tässä on semmoinen niin vanha sanonta, että tee heinätyöt, kun aurinko paistaa. Eli milloin sä pystyt hakemaan sitä satoa kaikista helpoiten, mukaviten ja vähimmillään energian kulutuksella, niin silloin se kannattaa tehdä. Ja se voi tarkoittaa myös niin sitä, että niin ihmisiltä, että jouluna kun ollaan yhdessä ja ihmiset matkustaa pitkiä matkoja, niin silloin niin otetaan niitä yhteisiä kuvia ja tehdään sille tilaa, että hei, että nyt otetaan nämä kiva videot vaikka meistä kaikista tai keksit jonkun hauskan pelin sinne ja sitten niitä voi muistella seuraavat 20 vuotta naureskennella niille ja saada muistoja läheisistä rakkaista. Se voi tarkoittaa sitä, että ne kukat, jotka kukkii sen lyhyen aikaa kesässä, niin ne pitää tosissaan kerätä silloin, kun niillä on kukinta hienoimmillaan ennen kuin tökät on kerännyt niitä syömään. Yksi kivoimpia tämmöisiä, mitä me tiedän, niin on aurinkolämmittimet. Monethan käyttää ihan käyttöveden lämmittämiseen tuommoisia katolla olevia aurinkolämmittimiä. Vesi on yksi parhaimpia tapoja varastoida lämpöä. Ja jotkut käyttää esimerkiksi mustia isoja vesitynnyreitä kasvihuoneessa ja laittaa sinne vettä. Ja sitten kun siihen aurinko porottaa, niin se vähän viileämmänkin yön lämmittää siellä. Ja meillä on aina vähän, varsinkin täällä pohjoisessa, rajallisesti aikaa ottaa talteen ja varastoida sitä energiaa. Monesti puhutaan kesän energiasta. Mutta sitä voisi miettiä, että mitä ne on se energia ja energian varastointi niin talvella. Jos siihen on jotain ideoita, niin laittakaa sinne chattiin. Ja mitäs energianlähteitä meillä on? Aurinko ja tuuli ja hulevedet. Sepä olisikin, kun saisi hulevesistä jotenkin energiaa tuolla, kun tulvat nousee ja vettä virtaa joka paikassa. Hukkaan heitetyt resurssit maataloudessa, teollisuudessa ja kaupallisessa toiminnassa. Nehän on semmoisia, että jos niitä voidaan varastoida. Ja yksi hieno juttu on vaikka Louen biokaasulaitos. Siellä muutetaan, kerätään energiaa muiden käyttämättä jääneistä resursseista. Ja jos miettii myös semmoista, että toisinaan säilyttäminenkin on energian keräämistä, että tärkeimpiä varallisuuden muotoja tulevaisuudessa voi olla muun muassa viljava maaperä, jossa on korkea humuspitoisuus, ja monivuotiset kasvikokonaisuudet, esimerkiksi puut, jotka tuottaa ruokaa, omenapuut, luumupuut. Tietenkin ne ei ihan täällä tule, mutta marjapensaat, ne voi olla arvossa arvaamattomassa ja niitä kannattaa vaalia. Vesistöt ja veden varastointirakenteet ja passiiviset aurinkorakennukset. Niitä ei ehkä täällä vielä niin paljon ole, mutta pikkuhiljaa rantautuu. Meidän on opittava säästämään ja uudelleen sijoittamaan parhaillaan kuluttamaamme ja haaskaamaamme vaurautta, jotta lapsemme ja tulevat sukupolvet voi myös nauttia niistä. Ja sä voit miettiä sitten, että mitkä asiat elämässä myös energisoi sua ja lisätä niitä mahdollisimman paljon sinne omaan arkeen. Ja jos sä voit yhdistää, tykkäät käyttää koiraa lenkillä ja olisi vaikka joku kaveri, jolla on marjapensaat silloin syksyllä, niin voisiko se aamuisen koiralenki aina suunnata pikkurasian kanssa sinne marjapensaille vaikka. Sitten 3. Varmista sato. Tyhjällä vatsalla ei voi tehdä töitä. Ja kun aloitetaan tekemään vaikka puutarhaa, niin monethan haluaa eka laittaa sinne puita, mutta niistäpä ei saa satoa pitkää aikaa, niin sitten sinne on hyvä myös laittaa
perennoja, mutta niistäkään ei saa monivuotisista kasveista välttämättä heti ensimmäisenä vuonna satoa, niin on se ihan kiva, että siinä sitten kasvaa vaikka se pinaatti tai härkäpapu siinä rinnalla. Ja mitä mä oon niin ajatellut omassa elämässäni, tuossa ensimmäinen kuva, jossa on tämmöistä herkullisen näköistä, on AI-generoitu kuva eiliseltä ja laitoin, että herkullisen näköinen kasviskeitto, vieressä pilkottuja vihanneksia. Ja tämä on semmoinen, millä mä olen omassa elämässä varmistanut, että mun lapset syö jotakin. Kun olen tehnyt itselleni herkullisen näköistä kasviskeittoa, niin se ei aina olekaan ollut herkullisen näköistä niille lapsille. Mutta samalla kun mä oon pilkkonut niitä vihanneksia niin siihen keittoon, niin mä oon myös pilkkonut niille siihen semmoiseen rasiaan, josta sitten he kyllä raakana napsivat suuhunsa. Niin semmoista ajattelua, että kun alkaa johonkin juttuun, niin voiko jollakin varmistaa niitä satoja. Muun muassa AI, Artificial Intelligence, eli tekoäly, niin tätä voi käyttää hyväksi sillä, että jos on jotakin yksinkertaisia juttuja, mitkä vie paljon sun energiaa, niin sä voit varmistaa tuloksia käyttämällä vaikka tekoälyä sitten helpottaa omaa työtä. Ja ilman välittömiä ja oikeasti hyödyllisiä tuotoksia kaikki suunnittelemamme ja kehittämämme tulee kuihtumaan. Kun taas elementit, jotka synnyttävät välittömiä tuloksia, runsastuvat. Ja tämä on ehkä semmoinen, että pitäisi olla molempia. Ja voi olla, että meidän yhteiskunnassa nyt on tosiaan tämmöisten välittömien tuloksen runsaus. Mutta sitten taas tulee näitä tämmöisiä, esimerkiksi kryptovaluutat on hieno esimerkki. Jotkut ostaa niitä ja pitää tosi pitkän aikaa ja jossain vaiheessa se on sitten, saattaa olla 100-kertainen tuotto esimerkiksi. Liitimmepä tämän runsauden luontoon, markkinavoimiin tai tämmöisen perusihmisen haluun haalia asioita, niin ne, jotka tehokkaimmin hankkivat tuotoksia ja käyttävät niitä tehokkaimmin, niin pitkässä juoksussa sitten keräävät eniten satoa. Sä voit miettiä, että miten tämä sitten sinun elämässä voisi tämä periaate olla mukana. Minusta tuossa ruokahommassa se on hyvin erinomaista. Aina kun leikkaa vähän vihanneksen, niin leikkoo niitä vähän ihan vaan raaksi johonkin asti. Ja aina tulee välipalan nälkä, niin niitä on sieltä kiva ottaa. Käytä itsesäätelyä numero 4 ja vastaanota palautetta. Ja tässä periaatteessa on kysymys permakulttuurisuunnittelun itsesäätelyn näkökulmasta, joka rajoittaa tai estää sopimatonta kasvua tai toimintaa. Ja kun me ymmärretään, että miten positiiviset ja negatiiviset palautejärjestelmät toimii luonnossa, niin me voidaan aina paremmin suunnitella itseään sääteleviä systeemejä. Puutarhassa saattaa tarkoittaa, että sulla on joku kasvi, joka leviäisi tosi helposti, mutta laitatkin sitä reunustamaan semmoisen kasvin, joka estää sen leviämistä. Niin sitten sitä ei tarvitse kitkeä aina uudestaan. Minusta tämä on hieno tämä ajatus, että palautetta tulee aina ja se ei tarkoita, että systeemi olisi epäonnistunut, kun sieltä tulee negatiivista palautetta. Että tiedättekö, lapset on pieniä, niin sanotaan, että on hyvä, että ne saa niitä sairauksia ja bakteereja ja viruksia, koska se immuunijärjestelmä ei kehity ilman yhteyttä niihin viruksiin ja bakteereihin. Ja mä oon itse monestikin ajatellut, että joku juttu on tosi kiva homma, niin kuin vaikka puutarhassa, ja seuraavana vuonna sitten tullut siihen tulokseen, että
ei se ollutkaan ihan semmoinen, kun ajattelin, mutta joka vuosi on erilainen ja sitten vaan niin sopeutuu siihen seuraavana vuonna. Ja jos mennään mietitään tämmöiseltä maatiaiskannalta vaikka, niin sitkeiden ja puolivillien ja itse lisääntyvien satokasvien sekä kotieläinrotujen käyttö semmoisten pitkälle jalostettujen ja vaativien sijaan on semmoinen klassinen esimerkki tästä periaatteesta. Eli parempi saada jonkun verran tulosta kuin tosi paljon tai sitten ei ollenkaan. Eli mahdollisimman kestävä järjestelmä ei tarkoita sitä, että se olisi täydellinen järjestelmä ja täysin itsesäätelevä. Ja käytä itsesäätelyä ja vastaanota palautetta, niin monestihan tämä on semmoinen myös omassa elämässä, että onko niitä hetkiä, milloin sitä palautetta ottaa, vai tuleeko se vasta sitten, kun tulee kipiäksi, kun on lomaa, niin sitten onkin sillä, että keho sanoo, että no niin, täältä tulee sitten sulkeiset ihan itseksesi, että nyt ollaan sitten kipiänä, kun on ollut vähän tulta liikaa. Ja voisiko siellä olla siellä arjessa semmoisia kohtia, missä pystyy ottamaan omalta keholta tai läheisiltä palautetta turvallisessa tilassa. Ja monestihan ne on niitä, että lähtee käymään salilla tai juoksulenkillä, urheilu, ystävien kanssa leffailta. Mutta se, että se on eli se on elintärkeää, että niitä hetkiä on, milloin sitä palautetta saa itse itsellensä kuunnella itseään, mutta myös hyviltä ystäviltä. Sitten periaate numero 5. Arvosta ja käytä uusiutuvia resursseja ja palveluita. Ja tässä on tämmöinen ajatus, kun anna luonnon valita uomansa. Ja hienoja esimerkkejä, esimerkiksi mitä käytetään puutarhassa on tämmöinen kanatraktori, eli jos sulla on kanoja, niin ne voi aidata yhteen kohtaan kasvimaata ja antaa niiden kuokkia ja lannottaa niiden kanoja ja se kasvimaa siitä kohtaa ja sitten siirtää se aitaus seuraavan kohtaan ja sitten ne voi kuokkia ja möyhentää ja lannottaa sen maan sitten seuraavasta kohtaa. Ja niinpä siinä onkin sitten tosi hyvä alusta jo kasvimaalle. Tätähän käytetään kesälampaat, maisemointityössä käytetään paljon tätä luontopohjaista ratkaisua. Ja yksi tosi yksinkertainen esimerkki tästä on aurinkopyykin kuivaajana, että silloin kun aurinko on saatavilla, niin se kuivattaa pyykin paljon ihan yhtä nopeaa melkein kuin se kuivausrumpukin. Ja tämä myös kytkeytyy omassa elämässä vaikka siihen, että käyttää niitä palveluja, mitkä tukee monimuotoisuutta. Eli se voi olla vaikka, että käy sillä lähikirpparilla ja varaa sieltä aina pöydän tiettyjen aikojen välein. Ja ne tavarat, mitä sä oot joskus ostanut, niin ne kannattaa myös monesti ostaa hyvälaatuisena, niin sitten joku toinenkin pystyy vielä nauttimaan siitä tavarasta, kun sä uudelleen myyt sen. Tai näitä voi olla eri esimerkkejä.
mutta kuitenkin semmoista resurssiviisautta. Permakulttuurisuunnittelun tulisi tähdätä käyttämään mahdollisimman hyvin hyödyksi uusiutuvia luonnonvaroja tuotosten hoitoon ja ylläpitoon. Vaikka systeemien perustamiseen tarvittaisinkin jonkin verran uusiutumattomia luonnonvaroja. Eli tämä ei nyt tarkoita sitä, että tarvitsisi niin täysin mennä sinne ekologiseen syvään päähän, mutta mitä enemmän se voit niin tukea paikallisia yrittäjiä, jotka mahdollistaa tämmöisiä uusiutuvia menetelmiä ja mitä enemmän voi käyttää tuulivesi, aurinkoa hyväksi, niin sen parempi. Ja periaate numero 6, älä tuota jätettä. Niin ekologisessa lokerossa niin ei luonnossa ei ole jätettä, se on aina jonkun resurssi. Se on oikeastaan tosi iso näkökanta, että miten kun kaikki mitä me saadaan täällä niin tulee luonnosta, mutta sitten me muutetaan se jotenkin jätteeksi. Niin siinä on luultavasti tämmöinen käppi ajatteluköyhyydessä, että meidän systeemi ei ole suunniteltu tarpeeksi hyvin, mutta nyt meillä on sitten kiertotalous, joka etsii niitä lokeroita, että miten käyttämättömät resurssit hyödynnetään. Ja tämähän tarkoittaa ihan oikeasti kierrätystä, kompostointia, sitä, että on luova ennen kaikkea. Se voi luoda esteettisiä juttuja. Ja kastemato on tosi hieno esimerkki tästä, että kompostissa kun on kastematoja, ne on niitä pieniä työläisiä, jotka muuttaa kaiken sen biojätteen mullaksi. Tätä voi miettiä omassa elämässä ihan joka tasolla, että onko mahdollisuus olla tuottamatta jätettä. Ja sitä voi viedä tosi pitkällekin sitä ajatusta, mutta tärkeintä, että myös miettii sillä omien voimavarojen oman voimavarojen mukaan. Kierrättää sen verran, kun pystyy ja jaksaa, tai tekee siitä mahdollisimman helppoa. Sitä voi miettiä vaikka sitä omaa keittiötä, että onko siellä jotakin tavaroita, mitä sä et käytä, ja jotka voisi oikeastaan myydä vaikka siellä kirpparilla tai viedä konttiin. Ja sen tilalle laittaa kivan kierrätysastian, mihin kerää sitten vaikka ne kaikki lasiastiat ja näin poispäin. Tai olisiko sinne vaikka pokasikompostorille tilaa. Säästä, käytä uudelleen ja kierrätä. Sitten me mennäänkin vähän erilaiseen katsontakantaan, että otetaan yksi askel taaksepäin. No, ensimmäiset 6 periaatteesta tarkasteli systeemejä alhaalta ylöspäin, elementtien, organismien ja yksilöiden lähtökohdista. Nämä toiset 6 periaatetta painottaa enemmän systeemin itsejärjestyvyyden ja yhteisen evoluution mukanaan tuomaa semmoista ylhäältä alaspäin näkökulmaa. Että tämä on se, että pitää ottaa myös yksi askel taaksepäin. Ja jos on joku tosi hieno suunnitelma vaikka, että ajatella, että no niin, että nyt sitten tehdään tällä lailla. Ja jos ei hetkiseksi ota taaksepäin ja arvioi, mitkä kaikki näkökulmat ja tekijät siihen omaan suunnitelmaan vaikuttaa, niin se ratkaisee aika paljon, että monesti vaikka joku sosiaalinen tai yhteisökonteksti voi enemmän määritellä sitä, että teknisten
asioiden sijaan, että onnistuuko joku ratkaisu tai ei. Tässä nyt on esimerkkinä tämä kuva vaikka, että on tehty tämmöinen mutkitteleva tie, ja sitten näitä sanotaan desire pathiksi, että kyllä se vaan niin kuluttajan tai käyttäjäkokemus on kuitenkin sillä, että suoraan tästä mennään. Niin olisiko se ollut sitten tietyllä tavalla vaikka, jos tuo olisi haluttu oikeasti että sitä ihmiset käyttää, niin siihen olisi melkein pitänyt laittaa molemmille puolille tiheät pensaat, että se olisi toiminut. Ja jos se vaikka, seuraava kuva on siitä, että jos se vaikka haluat perustaa alkaa lavaviljelemään tai parvekkeella viljelemään jotakin, niin kannattaa miettiä sitä, että mitä olet tottunut syömään. Tuolla myy vaikka mitä ihmeellisiä siemeniä ja se voi olla tosi hauska ajatus, joku villinnäköinen yrtti tai kaali, mutta jos se kuitenkin on ne herneet ja porkkanat sitä, mitä tykkää syödä, niin sitten kannattaa oikeasti keskittyä niihin. Eli periaatteessa sieltä ylhäältä alaspäin omista käytösmalleista yksityiskohtia kohti. Tässä voi olla vaikka se ajatus, että miettii, että okei, mulla jää aina ne D-vitamiinit tai vitamiinit jää ottamatta. Ja sitten ottaa vähän niin kuin että se on tosi pieni yksityiskohta elämässä, ne vitamiinit, kaikki purkit, mitä pitää avata ja ottaa se sieltä ja sitten vielä etsiä vesilasi ja nielastakin. Kuulostaa helpolta, mutta ei se niin helppoa ole. Niin tässä tulee nyt sitten semmoinen, että miten sen voisi ajatella, että sä kytket sen johonkin rutiiniin. Me kytken sen lounaaseen. Se on ja mun järjestelmä ei ole mitenkään täydellinen. Siellä on myös semmoisia, jotka sanoo, että ennen ruokailua ja tyhjää mahaa. Minä ajattelen, että otettu pilleri on parempi kuin ei pilleriä ollenkaan. Ja järjestelmä ei ole täydellinen, mutta ainakin ne menee käyttöön. Ja toinen voi olla vaikka että kahvin yhteyteen, joku hampaiden pesun yhteyteen. Joku asia, mikä sulla on jo vahva rutiini, niin suunnitella se joku pieni yksityiskohta sinne mukaan. Ja jos on puutarha, niin sitten eka katsotaan justiinsa näitä isoja tekijöitä. Eka katsotaan puut ja varjot ja vesi ja aurinko. Ja sitten aletaan miettimään, että missä ihmiset kulkee ja mitä kautta kannetaan vettä ja missä vaikka kulkee enemmän lapsiperheitä ja tuolla nuoriso tykkää mennä tuonne nurkkaan ja näin poispäin. Eli tämmöisistä isoista käyttäytymismalleista ja rakenteista yksityiskohtaan päin. Sitten älä erottele, vaan yhdistä. Yhteistyö voimaa. Ja yhteistyö on aina myös alussa outoa, mutta se on palkitsevaa. Tämä on varmasti semmoinen asia, mitä pitää muistuttaa itsellensä aina uudestaan. Meidän neuroplastisuus vähenee merkittävästi ikävuoden 35 jälkeen. Itsehän olen 36. Ja se on hyvä muistuttaa sitä, että altistaa itsensä niille asioille, jotka on uusia ja outoja ja yhdistelee uusia juttuja. Oli se sitten lautasella tai lomalla tai kulttuurikokemuksissa, mutta käy kokeilemassa niitä uusia juttuja ja niistä yleensä saa jotakin inspiraatiota ja ajatuksia uusien. Kokonaisuus on aina suurempi kuin sen osien summa. Yhdistämällä eri järjestelmiä ja elementtejä toisiinsa, niin se vähentää ulkopuolisten resurssien tarvetta. Kohtaamattomat tarpeet tarkoittavat aina
ylimääräistä työtä. Esimerkiksi vedenkeruuojat kannattaa aina yhdistää teiden kanssa. Jokainen elementti palvelee niin kuin monia toimintoja. Se voi olla se herne, joka kasvaa, niin samalla kun se tuottaa hernettä, niin se tuottaa typpää sinne maaperään ja sen kumppanikasville. Tai kun on tämmöinen tylsä, ikävän näköinen käytävä, jossa on vielä niin vähän tuommoinen kalskea valokin, niin onpa kiva, kun sinne on annettu tehdä niitä värikkäitä graffiteja. Ja varsinkin, jos on vielä tehty yhteistyössä vaikka jonkun suunnittelijan kanssa, ja siinä voi olla vaikka joku ajatuskin takana, että minkä teeman ympärillä mennään, niin artistit pääsee työhön ja saa palkkaa, ja niitä ei ole semmoisessa paikassa, minne ne ei kuulu. Tai vaikka jos niin kuin, ei ole oikea aikaa kuunnella sitä lempipodcastia, niin olisiko sitten, että kun käy siellä salilla tai missä monet varmasti tekeekin sitten, että autossa kuuntelee ajatuksia herätteleviä vaikka meditaatioita tai sitten tilkkutäkit on tämmöinen älä erottele vaan yhdistä ajatuksena kaunis, että käytetään niitä resursseja, yhdistetään eri ihmisiä ja kokemuksia ja yhteisöjä ja mitä enemmän on aivoja pelissä ja ihmisiä tuomassa ajatuksia, niin sen enemmän saa aina irti. Ja 9. Käytä pieniä ja hitaita ratkaisuja ajoissa. Eli se tarkoittaa juuri sitä, että syö terveellistä ruokaa ja ottaa ne maitohapot ja ehkä tekee sitä bokashi-kompostointia, niin sitten keväällä on omat taimimullat tai laittaa joka viikko tiettynä päivänä isoäidille viesti, että moi mitä kuuluu tai vaikka jonkun lempipiisin jollekin hyvälle kaverille, että hei, että oot ajatuksissa, vaikka ei joka päivä kuullakaan. Ja se on sitä slow lifea, slow foodia, mikä on tullut vähän niin kuin tämän meidän hektisen elämän ympärille. Ja sitä hitaita ratkaisuja, niin ne toimii yleensä luonnossakin. Kun tulee kirvat puutarhaan, ottaa hetken, niin sieltä tulee sitten myös nuo leppäkertut ja syöne. Niin tämmöisiä niin kuin tietynlaista kärsivällisyyttä myös asioiden kanssa. Aina kun me teemme luonteelta jotain omaehtoista, kasvatamme ruokaa, korjaamme rikkoutuneen laitteen tai ylläpidämme terveyttämme, hyödynnämme tätä periaatetta erittäin tehokkaalla ja voimallisella tavalla. Aina kun ostamme pieniltä paikallisilta yrityksiltä tai otamme osaa paikallisen yhteisön tai ympäristön asioihin, niin silloin myös sovelletaan tätä periaatetta. Eli tuetaan niitä paikallisia yhteisöjä, jotta silloin, ja rakennetaan omia verkostoja, jotta silloin kun ajat ovat arvaamattomat, kun niitä tarvitaan, niin se luo sitä resilienssiä. Sä voit miettiä, että miten tämä sinne omaan elämään oikein istuutuisi. Mitä pieniä ja hitaita ratkaisuja ajoissa? Ne voi olla, mä kokeilin esimerkiksi tämmöistä, että olisin vaihtanut kahvin teehen. No, mä tulin siihen tulokseen, että se ei vielä onnistunut, mutta lisäsin sen sijaan kaakaon juontia ja ajattelin, että ehkä voin sillä kaakaolla sitten pikkuhiljaa korvata sen kahvin hetkellisesti. Voi olla, että en ikuisesti, ja kahvissahan ei ole mitään vikkaa. Tämä oli tämmöinen ihan täysin henkilökohtainen ajatus, mutta toivon, että tämä erityisesti herättäisi inspiraatiota, ja varsinkin jos niitä voi tuoda omien vanhempien tai semmoisessa sosiaalisessa kontekstissa, vaikka vanhenevaan väestöön, niin
Minusta se olisi hienoa. 10. Arvosta ja hyödynnä monimuotoisuutta. Ja tässä biodiversiteetti on siis kaikki, mitä meillä on. Mitä monimuotoisempaa on, niin sen enemmän meillä on semmoista puskuria silloin, kun tapahtuu vaikka korona tai joku muu tämmöinen maailman tai henkilökohtaisen maailman heiluttava tapahtuma. Tarkoittaa sitä, että voi vaikka tuossa mä oon laittanut lehdistä kuvan. Ja tosi monet perhoset ja eliöt ja tämmöiset luonnon ravintoketjun osaset, jotka on osa sitä kokonaisuutta. Ja jos sieltä otetaan yhtäkkiä yksi eliöstölaji pois, niin me ei tiedä oikeastaan, että mikä sen vaikutus on isommalla mittakaavalla. Ja se voi olla isokin vaikutus. Mehiläiset on hyvä esimerkki tästä. Mutta esimerkiksi jättämällä omalle pihalle joitakin kasoja lehtiä, niin ne voi olla perhosten, toukkien, eri koppakuoriaisten eli eliöstölajien koteja. Ja jos näitä koteja ei hirveästi ole, varsinkin kaupunkiympäristössä, niin ne alkavat vähenemään, ne lajiostot. Ja minusta kaunis ajatus on se, että kun me otetaan meidän asumisella ja rakennetulla ympäristöllä tosi paljon tilaa luonnolta ja maankäyttö on sitä, että meitä on enemmän kuin puita, no ei varmaan vielä kuitenkaan, mutta tuotetaan enemmän hiilidioksidia kuin puut pystyy nielemään, niin tuetaan sitten sitä luonnon monimuotoisuutta myös meidän pihoilla ja puutarhoissa. Annetaan ekolokerolle nimeltä luonto tilaa. Ja tietenkin tämmöinen multikulturaalinen ja mahdollisimman iso ikäjakauma ja eri sukupolvet ja sukupuolet ja mitä enemmän voidaan ottaa periaatteessa silmäpareja, ajatuksia ja näkökulmia esimerkiksi jonkun ratkaisun löytämiseen, niin sen parempi, koska aina meillä jokaisella on omat vahvuudet ja elämänkokemukset, joista me ei oikeastaan voida tietää, mutta se voidaan kuvitella, että jos kaksi ihmistä saa saman koulutuksen, niin ne ei välttämättä sitten keksi uutta ratkaisua. Niin monitieteellisyys ja jos vaikka mietitään, että henkilökohtaisessa elämässä on joku sairaus tai ongelma, niin jos on yrittänyt yhdestä kohtaa jo löytää ratkaisua, niin pitäisikö sitten kääntää vaikka toiseen suuntaan, että olisiko sitten enemmän liikunta tai voisiko se olla sitten tähän te tiedätte itse vastauksia, on paljon vaihtoehtoja, millä hoitaa vaikka terveyttä. 11. Arvosta reunoja ja hyödynnä reunavaikutukset. Tämä on mun lemppari. Kaupungeissa kun ajatellaan, niin on yleensä kaikista eniten semmoista kulttuurillista kuplintaa semmoisessa, missä maaseutu ja kaupungin reuna kohtaavat. Ja mikrobiajatuksena esimerkiksi puutarhassa, että kun polku kohtaa kasvipenki, niin siellä on 100% on toisella puolella mikrobeja ja ihan erilaisia mikrobeja sitten siinä polun puolella. Ja kun ne kohtaa, niin siitä yhteistörmäyksestä syntyy taas ihan uusia mikrobeja. Ja tämmöiset reunat mahdollistaa tosi paljon uusia ratkaisuja ja luovuutta. Tuossa on muun muassa omenapuu, joka kasvaa, tai tämmöinen puu, joka on laitettu kasvamaan seinää vasten.
esimerkiksi tämmöisen vesijärjestelmän, niin se, että vesi kulkee elementistä toiseen, niin mahdollistaa sen, että vesi puhdistuu. Niin siinä pitää käyttää niitä reunoja hyväksi ja luoda niitä uusia ympäristöjä. Ja esimerkiksi surffaus, kun vesi kohtaa maan, niin sitten siellä vain on surffari. Ja tämä on niin semmoinen aidat. Kannattaako sinne aidan viereen vaikka istuttaa niitä herneitä, niin ei tarvitse sitten tukea niitä muualla. Tai se on yleensä semmoinen luovuuden paikka. Ja tätä voi miettiä, että mitä reunoja on omassa elämässä. Parveke on monesti se, mikä voi ajatella vaikka kaupunkiasennossa. Se on se vihreä paikka, minne voi laittaa kesäksi kaiken kasvamaan. Ulko-ovi, siellä ovessa, onko siellä joku kannustava lausahdus. Mun yhdellä ystävällä on semmoinen, jossa lukee, että tervetuloa viihtymään. Ja siitä tulee aina tosi hyvä mieli, kun menee hänen luokseen. Ja nämä on tämmöisiä myös iloa tuovia asioita. Ja sitten viimeinen, meillä on mennyt pikkasen yli jo. 12. Hyödynnä muutosta ja vastaa siihen luovuudella. Eli tällä perillä ajatellaan 2 juonnetta. Eli muutosta hyödyksi käyttävä tarkoituksenmukaisuus ja yhteistyöhön perustuva suunnittelu sekä vastaaminen semmoiseen ja sopeutuminen semmoiseen systeemin muutokseen. Ja tämä esimerkiksi viljelyssä tämä ilmenemismuoto on se, että kasvatetaan puita, semmoisia vaikka tosi nopeakasvuisia puita, joiden viereen sitten laitetaan kasvamaan vähän hitaampikasvuisia puita. Ja sitten kun se hitaampikasvuinen puu, ne monesti kasvaa sitten niiden nopeiten kasvavien puiden yli, niin siinä vaiheessa ne sitten nopeat kasvavat puut, niin ne voi käyttää esimerkiksi polttopuuna tai jonakin muuna. Sitten voi myös typen sitojakasvit tai kerääjäkasvit on yksi semmoinen, että viljelykierto. Ja aina semmoinen se ajatus, että luonnossa kaikki pyrkii yksinkertaistumaan ja niin pyrkii myös ihmiskunnassa. Tosi monesti sen voi nähdä vaikka tietyssä iässä, tuossa teini-iässä vaikka, niin on tosi paljon semmoista, että kaikki haluaa olla vähän samanlaista. Eka on monimuotoista, kaikki on vähän erilaisia ja ihania yksilöllisiä lapsia. Ja sitten yhtäkkiä teini-iässä kaikki on vähän samanlaisia. Ja sitten tulee taas muutos. Ja se on semmoinen koteloituminen, tai mä ajattelen, että ehkä se teini-ikä on semmoinen koteloituminen, että siellä sitten haudotaan sitä, että kuka mä haluan olla, ja se on semmoisessa nukkumistilassa se oma identiteetti, ja mennään vähän sillä, mitä muutkin. Ja sitten, sitten sieltä kuoreudutaan, ja ollaan juuri semmoisia, kun kukin yksilönä saa kukoistaa nuorten aikuisten maailmassa. Ja tämä on varmaan semmoinen, mitä voi myös siinä omassa donitsissa, että vaikka se donitsi näyttää nyt siltä, niin mitkä ne on ne asiat, mitä sinä luulet, että tulee pysymään? Ja mitkä asiat on semmoisia, mitä sinä luulet, että jää pois? Esimerkiksi voi olla vaikka, että telttailu jää pois ja ennemmin ostan matkailuauton, tai matkailuauto jää pois ja ennemmin haluan mökiin, jossa voi olla puutarha, tai nyt joku harrastus jää pois, mutta tuota harrastusta mä oon aina tehnyt. Tai tiedät vaikka, että on tulossa jotakin muutoksia elämään, niin mitkä on siinä muutoksessa semmoisia, jotka ylläpitää kuitenkin sitä järjestelmää?
Ja myös niin kun katsot sitä sun elämän donitsia, niin jos toivottavasti siellä niin sen unen, ruuan, hygienian ja veden ympärillä on enemmän kuin yksi vaihtoehto. Koska meidän systeemi on kuitenkin jollain tavalla haavoittuvainen, että jos otetaan vaikka sähkö ja energia pois, niin se voi haavoittaa tosi monia resursseja. Niin toivottavasti siellä voit miettiä vaikka nyt, että olisiko sulla sitten niin ihmisiä ympärillä ja laittaa sinne myös semmoisia nimiä, että jos jokin mahdollinen tapahtuma aiheuttaisi sen, että vaikka sähköt menis pois, niin kenelle soittaisit? Ja onko se semmoinen ihminen, jolle sä soittelet muutenkin? Mieti semmoisia ihmisiä, jotka on sulle läheisiä ja kenen kanssa sä haluaisit jakaa enemmän aikaa. Kiitos. Mä otin 6 minuuttia yli ajan ja nyt mä laitan tuohon seuraavan. Meillä on tulossa Pokassista, biojätteestä ja kompostoinnista ensi tiistaina kello 6 asiaa. Tervetuloa taas silloin linjoille. Seuraava permakulttuuriperjantai on huhtikuussa ja silloin me mennään puutarhan suunnitteluun, siellä sektorointiin ja enemmän sinne puolelle.